iltaa. Tois harvennuksessa taas tällä kertaa. Harvennuksia me ollaan nyt valla oikeastaan tehtykin. Tää on kyllä niin järkyttävä mutkasta. Ei suoraa kohtaa sit tahdo löytyy. Täältä mettästä niin ei mistään. Kaikki männyt, mitä koittaa jättää, niin siellä on latvat kaikki niin saatanan mutkaisia, että on sit päiväsvalolla tuo hienon näköinen, kun kattelee, että joo, jos tää on niinku hyvä jäävä puusto, niin millainen tää oli ennen tätä? Voin sanoa, että aivan järkyttävä. No, nyt on siinä mielessä hyvä, että on nyt tuo ees töitä nyt lakon takia, mikä nyt on jo se nyt sit yli kuukauden, kun se nyt on kestänyt. Ja todennäköisesti yli kuukauden tulee vielä kestämäänkin. Ei loppua näy näillä näkymin. En tiedä mitä sitä pomoni on pystynyt pirun hyvin järkkäämään työmaat. Periaatteessa vaikka. No, ei me nyt hakataan tietysti eri firmaa, kun se umppi on lakos, mutta kyllä tulee pohja täälläkin vastaan hyvin äkkiä, ei tätäkään kauhean kauaa pysty monella koneella pyörittämään. Aluevaalit oli viime viikonloppuna. Pari kolme viikkoa sitten en edes tiennyt, mitkä on aluevaalit. Meinasin, et en edes mene äänestämään. No, mikä vittu siinä. Mut tuo kaveri oli ehdolla ja kyllä mä sitä sit kävin kyllä äänestämässä. Tässäkin on tämmönen oikee suora puu. Ja. Mut se on aika lailla varmaa, että kalliiksi tulee tää aluevaali. Yksi hallinto-osa sit taas todentaa periaatteessa lisää. En tiedä mitä tulee. Tosa sattui muuten, tosa yhden leimikolla sellainen, siellä oli vanha maakaivo ja se leimikkokohta oli sellainen, että siinä oli niinku periaatteessa tie meni keskellä siinä yhdessä kohtaa ja sit tie kummaltakin puolelta otettiin isoja puita pois. Ja siellä oli sitten vähän taimikkoa. Ja sitten oli jotain pientä notskipaikkaa ja tämmösiä. Ja tietysti kaateli sitten sitä tietä pitkin, että suoraan tielle ne puuta. Ei se nyt semmonen pieni joku vanha mettäautotie oli, ettei siihen paljon liikennet varmaan koskaan ollut muuta kuin itse. Vettä omistaa traktorille. Ja. Siinä kävi sellainen, kun niitä puita kaatelisin tielle päin, niin siellä tuli kaivo. Se kaivo vastaan ja huomasi se siinä vaiheessa, kun rengas oli
rengas oli nälvässy tota sitä kaivoreunaa ja no ei siitä. On semmosia kaivoja ennenkin vastaan tullut, eikä niitä toi tota niistä ihan vanhoja käyttämättömiä kaivoja, mitä ei ollut merkitty, niin niitä nuo vastaan tullut. Sitäkään nyt ei ollut millään tavalla merkitty, että ei ollut karttaa merkitty eikä millään värinauhoilta millään siihen kohtaa. Ja no, siitä nyt sitten meinas syntyy sitten kauhean haloo, mutta tota, onneksi me ostomies sai sen sitten soviteltu, että jos metsänomistaja tätä videoa kattelee, niin sori, mun moka. Jos seuraavaksi tullaan sun mettääs, niin jos on jotain, tai ylipäänsä ihan ketä vaan, niin jos on kaivoja tai jotain vastaavia, niin muistakaa merkittää. Ne on vähän paha pimeällä. Pimeällä sit kun on lunta tullut päälle, niin ei niitä oikein kyllä tahdo kauhean herkästi nähdä. Semmonen pieni vinkki vitonen. Tää Pori kansanedustaja, kaunis kottarainen, ketä nyt jäi luoja kiitos äitiyslomalle, niin tuo sais mun puolesta tummat vaikka minkin rehuks, ei varmaan haittais kauhean montaa suomalaista. Ei alkaa meinaa tähän koronapelleilyyn menee niin paljon hermoa, että ei enää tota menee niin pelleilyks toi pelkästään muksujen koulus ja hoidos oleminen, että sulla on pieni flunssa ja et saa mennä sit kouluun tarviin, vaikkei nyt olisi koronaakaan, mutta jos sä oot altistunut sit jossain, niin siinäpä oot sit satana. Koitat olla koton ja sit tarttis olla töissä ja niin yhtä vituaikaista pelleilyä. Ja sitten ei oo kuitenkaan hevon vitunkaan hyötyä niistä saatanan koronapiikeistä tai näistä vitumuista hömpötyksistä. Tarvii nyt toivoa, että se Marini nyt, että se nyt tulisi vielä paksuksi. Eikö siinä nyt sitten ala ole kaikki kottaraiset aikalaan niin kuin sitten jo tuupattu munaa täyteen tuo. Lautakoneessa. Tässä oli yllättävän suoraa. Tartti oikein kattoo, että oliko siinä mutkaa, mutta olihan siinä nyt mutkaa. Tähän paperiliiton lakkoon sen verran, että tota, mä veikkaan, että kuukausi menee ainakin ennen kuin siihen tulee minkäännäköistä ratkaisua. Ja sitten kun se menee niin helvetin pitkälle, niin tota, se on niinku varmaa, että keväällä koneet seisoo ihan ympäri Suomea kerran. Nyt vanhoi leinikoita saa hakata tai vanhoi kauppoi. Ja no meillä nyt täällä ei oikeastaan ole vanhoi kauppoi, niin se on vähän sit meille tietenkin huono. Onko siellä nyt muutama kone nyt vielä jotain palasia hakkailee. Ei voi kauaa kyllä sekään kestää. Kato saatana, siitä tulee tukki. Enkö eilenkään näin montaa tukkia? Hetet.
jos Satakunnasta päin on jollain raivaamista, niin mä voin ilomieli tuu raivaamaan, koska täältä loppuu homma täältä aika yksikö. On mun vielä vanha raivauspaikka nyt osa, missä nyt on vielä raivaamista. Tarvii vähän säästellä sitä, kun ei nyt ei sit tietenkään viittimen raivaamaan, kun ei tiedä, tuleeko täys stoppi täällä vai mikä on. Joo, polttoaine alkaa olemaan sen hintasta, oliko se joku saatana varis vai harakka vai mikä vittu se oli se. Yksi äijä kun sanoi, että alkaa olemaan polttoaineen ostamisessa painetta. Joo, varmaan alkaa olemaan painetta, kun tää yksi dorka menee jostain helvetin vihreästä siirtymisestä puhumaan. Niin kai se sitä sit tarkoitti tämäkin tämä UPM-johtajan tai no se nyt ilmeisesti siinä voi olla montakin näkemys, mutta sehän sanoi, että se bioenergiatehdas vai mikä saatana bioenergia, no joku tehdas mikä piti tulla Suomeen, niin nyt se menikin, oliko se Rotterdamiin vai johonkin tämmöiseen sen takia, kun toimituskapasiteetti voi olla sen verran huono, kun täällä lakkoillaan jatkuvaa syötölle. Tässä on vuosien aikana lakkoiltu niin paljon, että siinä on kans suora mennyt. Jeesus. Ei tän kannata perustaa mitään uutta firmaa. Ja tietenkin tää Suomen verotuspolitiikka ja tämä niin ei... En mäkään, jos mä olisin miljardööri, niin en mä kyllä Suomeen sijoittais kyllä euroakaan. Että kyllä mä laittaisin ton sellaisiin maihin, missä on niinku vielä teollisuut jollain tavalla kannatetaan. Kyllä tämä hallitus on kyllä sen saanut aikaa, että tänne ei kannata kyllä isoa firmaa pystyy laittamaan. Kattokaa seuraavaksi ketä äänestätte, älkää ainakaan noita vihervassareita äänestätkö yhtään. No, se siitä politiikasta en siitä höpötä sen enempää. Täältä kun ottaa nämä paskat männyt pois ja tää on paikotelle vähän harva jo muutenkin, niin sanotaan, että tänne kun tulee käymään joku sellainen ihminen katsomaan, ketä on jotain metsähoidosta tietää, niin kyllä se varmaan muutama kerran kattoo, että voi vittu, on täällä ollut kans varsinainen saatana motokuski, että on jättänyt tämmösiä puita pystyyn, että mitä vittua. Mut se on hyvä näillä toi välillä näillä videoilla, niin näkee mitä tää puulaa tuo niinku. Näitä tehdään. Jos tää jäävä puustoo, mikä tän jääni on aivan paskaa, niin miettikää mikä tää lähtötilanne on nyt, et kui paskaa tää nyt on. Tää on siis meinaa aivan... Siis mä en tiedä millain... Aivan hoitamaton tää nyt on ollut kyllä tää... Mettä, et ei tää kyllä... Täältä ois tarvinnut 20 vuotta sitten nää koivukkeet nokkiis ainakin pois. Pois ja en tiedä.
onko ollut sit niin pehmeä tää maasto olevina, ettei tänne voinut tulla, vai onko sit ollut mettaamista vaan kiireinen tai mitä on ollut, mutta vai onko omistussuhteet vaihtunut tai jotain. On kyllä vähän sellainen, että tän tarvitsisi joku mettäkoulu tuli kattoo, että millainen on laatuharvennus. Jäävästä puustostakaan varmaan tukkiprosentti ei tulevaisuudessa ole yhtään se isompi kuin tässäkään harvennukset. Täällä on kaksi haarasia aivan helvetisti. Ja niin kuin nyt tämäkin, niin mutkaista. Ei tarvii niinku muuta kuin syöttää kuitua vaan. No se tää nyt on hyvä, että täällä toi latva tukki, niin siitä saa isäntä tukihinnat. Se puidaan kyllä kuitu kasaan. Jeesus. Aukko paikkoja tän tulee, mut en mä kyllä tämmöstäkään rönttöstä tän kehtaa. Tämmöstäkään kyllä tän kehtaa pystyy jättää. Siinä olisi vähän rohempi ovekahva aihio jollekin. Puunikkari, ketä kaikkea puusta väsäilee. Koneessa ei ole. Värimerkin kanssa tapeltiin, eikö niin, siinä mä sanoinkin jo yhdessä videossa. Aktiivinen tuurikaveri, niin sen laittu kuntoon. Pystykuivaa täällä on aika lailla, täällä saa olla aika piru tarkkana välillä. Ei tuu noin pystykuivat syliin, kun kaatelee näitä puita täällä. Tässä on alkanut pikkuhiljaa harkittaa, että pitäisikö hakea tuohon Harjavaltaan puuliidennillä töihin, kun siellä on puolet kaveriporukasta alkaa olemaan siellä töisiä. Siellä on palkat ihan kohtuulliset ja ei tarvi lakkoa koko ajan. Jääviä kuin täällä. Ei saatana. No, pakko tänne on jumalauta jotain tähänkin harvennukseen jättää. Ei se siitä oot saatana. Ne on sit noit paskoja mitä on, mut veistä saatana paskaa puutaka suoraks saa vaikka itkisen ussis, niin se on sit tämmöstä paskaa tämä vettä. Siinä on pystykuiva. Joo. Ajokoneelle en ole nyt ollut moneen kuukauteen, kun siellä on. Sen verran vähän ollut nyt sit näitä töitä tässä, että ei ole nyt sinnekään päässyt lainkaan. Nyt joutunut olemaan ihan aktiivisesti sit vaan motomies. Kyllä välillä
välillä kyllä vähän suu napsannut, että tekisi mieli ajokonettakin taas pitkästä aikaa mennä ajamaan, mutta mut ei se auta. Tarvii tätä nyt vaan ajaa, eikä tätä, mikäs tätä ajelles. Vois kuvitella, että tää olis, tässä on järvi tässä vieressä. Vois kuvitella, että tää olis, ei vois kuvitella, että tää olis vittu, vaan tää olis pehmeäkin paikka. Mutta täällä ei oo missään kohtaa tullut vielä pehmeät vastaan. Todennäköisesti ajokone tän huomen tulee, niin kai se on ensimmäisen uran jälkeen uppeluksesta. Leimikko rakenne on ollut kyllä aika pieniä palasia, mitä tässä nyt ollaan muutama viikko tehty, niin ei ole kyllä, kauhean isoja työmaita ollut, mutta kuitenkin sillä lailla, että ollaan kahteen Pekkaan niin saatu tehtyä. Pystykuivat vaan menee silpuks, kun niitä. Joo, tämmönen video tehdään huomen. Valosal vähän parempi video, otetaan tuo. Kaks haarainen tosta, mikä perkele siellä. No sit mä nyt kiven. Mikä vittu se. Mä tosta, ei sit voi tehdä. Mä taisin sahat. Joo, no tehdään huomen uusi video ja sella. Jatketaan harjoituksia. Semmoinen. Poro, poro.